Hei! Tää on toinen pihmolelu eläinten esittelyjakso. No, mulla ei siis ole kauheasti pehmoleluja, mutta silti aika paljon pehmoleluja. Tässä on tällainen vesinokkaeläin, jonka mä hommasin Dragonista, joka siis oli viime vuoden kesäkuussa. Tässä siinä. Tää on tällainen käsin tehty, tällainen erittäin pehmeä ja sellainen pehmeä pikkuinen vesinokkaeläin. Tää on vaaleanpunainen, jolla on pinkit jalat ja pinkki nokka ja tällainen pieni lättänääntä. Ja tää on tullut jostain Umine on tekijä ja tästä mä maksoin varmaan 20. Mut mitä mä en tekis tällaisen näin söpön pehmolelun vuoksi ja maksais siitä niin paljon, että tekee kipeetä. Mut tää on niin söpö. Ja sen nimi on Pinky. Se on oikein hyvä. Mut sitä voi kutsua Pinky Pieksi, jos ei muuta keksi, mutta se on Pinky. Pinky. Pinky the Platypus. Mä en tiedä mitä se sanotaan, mutta joka tapauksessa se on Pinky.